Kuka on elävä kuollut? Sinulla on valokuvaus 3 mallilla, mutta yksi malleista on elävä kuollut. Tiedätkö, kuka se on? Tämä on erittäin haastava tehtävä. Kuvassa on yksi epätavallinen asia, ja jos löydät sen, löydät vastauksen. Vain 1/30 ihmisestä voi tunnistaa elävän kuolleen alle 20 sekunnissa, mutta ehkä sinä pystyt siihen. Tarkkaile jokaista mallia huolellisesti ja kirjoita vastauksesi ennen kuin aika loppuu. Aloitin ajan laskemisen. Aikasi on loppumassa. Malli A on elävä kuollut. Katsoppa hänen päähänsä, siinä on naula kiinni. Huomasitko sen? Onneksi olkoon, jos keksit vastauksen.